No niin, terve vaan katsojille meikäläinen on pottu se plan. Tällä kertaa vähän lisää Plants vs. Zombies Garden Warfare 2. Ja tällä kertaa pelataan multiplayerissa Turf Takeover, Turf Takeover, mitä ikinä haluttakaan sanoa sen pelin nimen, pelimuodon, en ihan varma miten sanotaan itsekään, jotenkin tolleen kuitenkin, mutta pelataan sitä pelimuotoa nytten. Ja mä en tätä pelimuotoa ilmeisesti vielä aikaisemmin pelannutkaan. Ja idean tässä ilmeisesti on se, että toinen puoli puolustaa ja toinen puoli hyökkää. En ole ihan täysin varma asiassa, että oikeastaan mulla ei mitään tietoa. Se osuu hyvin, mennään tappamaan se tyyppi siellä. Ei mennäkään näköjään. Ai, nyt tulee mun kylkeen joku, mut niin tämän pelataan tätä pelimuotoa. Toivottavasti että me ei kuole heti saman tien. Tullaan pelaamaan. Tuu kato autoja räjähä mihinkään tästä. Tuo vitu ruusuperva on niin ärsyttävä. Nyt mä otan koko ajan sitä osumaan. Kaikista paikoista, mistä mä en edes tiedä, no niin, perkele sinänsä meneekin, hienoa. Mutta niin tosiaan, Turf Takeoveria pelataan tällä kertaa. Ja mä ajattelin, että mä käydään kaikki pelimuodot läpi tässä pelissä, mä pelataan zombilla, niin kuin näette. Ja mä en tullut oikein osaa sanoa, niin kun mä hävillä vaan voitilla tässä touhussa, mutta ainakin mä otin äsken itse pataan ihan maan perkeleesti. Heti kun mä spawnsin, mä otin taas osumaan. Tässä järkeä tässä niin kuin olevina on. Se on yksi oma. Se oli vihon, se tuli tappo meille nättiä. Palataan mun kylkeen tulee joku, se on niinku pahin pelko mikä tässä tällä hetkellä on. Siellä ampuu mun joku kylkeen. Se meni hutiin hienoa. Meillä on niinku hiileri täällä nättiä. Meistä nyt zombeilla onkin tää hiileri tän. Aha, siinä lähti kuolemattomuus tyyppi. Mistä minun oikein aiku minun selässä, mitä vittua? Mä äsken olin niinku omia olevina mun selässä kun kolme kipaalla, että nyt sitten yhäkin ei ollut ketään mun niinku vieressä se, ok. Mun niin, elikkä idea on tosi ilmeisesti puolustaa tätä pointtia, mä en tiedä pitäisikö meidän tehdä sen mitään muuta kuin vaan puolustaa sitä, niin kokeillaan nyt puolustaa sitä pointtia. Tappaa kaikki, jotka yrittää siellä päästää. Pari minuutin ajasta ilmeisesti pitää puolustella. Lataa. Ja I'm dead. Jep, eli tota noin, mulla on sitten semmonen, niinku, tää noin, ehkä pikku valitus jopa tästä pelistä. Jos tää, että ostat mä pelin, niin tää noin, luultavasti tulee, että jos et itse pelaa tulla ruusupervolla, niin luultavasti tulee, että rakemaan paljon, koska se ruusupervo on tämän pelin OP:n tyyppi. Ihan niinku menneen tullen, se ei voi tehdä mitään, no niin hyvä. Mun se on niinku menneen tullen OP:n tyyppi koko pelissä. Mitä sä tuma 13 osumaan niinku direct hitis? Tuohon pitäis kuolla tyyliin tohon osumaan. Holy shit. Mene! I'm here! I'm not queer, but I'm here! Okei, okay, ei voittanut vielä. You have not won yet! Mut ihan just voittaa! Nyt tulee pituusti, pitu zombi, ei kun pitu plantti. Ai, kun otan paljon osumaa. Se oli vähän niinku tuuripanos, joka toi mukaan asuu jonnekin. Ai! Tulee niin paljon pervoja, että täällä on näitä perhan ruusuapineita, jotka oikeesti on niinku ihan helvetin OP:tä. Sori, mä siirrän vähän tän mikkeen, saattaa kuulla autoja ääniä. Siirrän sille, ettei saata liian kovasti meikällä se ääntä. You know. Mutta no, nyt se on hyvällä etäilyllä, mutta perkele! Mä hävitään ihan just. Mennä! Defense Academy. Okei, elikkä me hävittiin nyt toi. Voi jumalauta. Tää on ihan mielenkiintoinen peli, mutta ongelma tässä on se, että no ruusuperrot on niin vitun OP:ta, että tietenkin yksi on minun kyleessä. Eikö sieltä lopu koskaan panokset? Jumalauta. Siis toi niinku voi ampua enemmän tyyli, kun minähän pystyy ampumaan ja tekee enemmän damaakea yhdellä panoksella. Niin kuin mä sanoin, mulla on se yksi valitsi, että no ruusutyypit, mä en tiedä mikä se nimi on. Mun on aivan saatanan OP:ta, eli te tulette hajoamaan niihin, eli te itse pelaa niillä. Mutta ainakin mä oon huomannut, että kukaan muu noista ei ikinä tee oikeastaan mitään muuta kuin nuo ruusutyypit. Et zombeilla ei ole periaatteessa ketään, joka pystyy vetämään verta tuolla ruusutyypillä. Elikkä tuolla ruusutyypillä on niinku semmosen isku, jolla se pystyy niinku CC-ettämään. Elikkä pystyy jollain tavalla muuttamaan sitä joskus perhanan pässiksi, sitten se pystyy tekemään vaikka mitään muuta erittäin ärsyttävää. Eli se on tosi OP. Sillä on se kuolemattomuus, niin kuin taisi just sanoa. Pystyy muuttumaan kuolemattomaksi vähäksi aikaa, se pystyy osumaan, se pystyy itse tekemään damakea sen aikana. Mä en tiedä pohjalta, kun on panoksetkin aina, tai sitten on vaan on helvetin helppoa ja ampua noilla panoksilla se joko tai. No ihan varmaan kumpi se niistä on, mutta tuolta tulee meidän kylkeä ainakin porukkaa. Nyt kun tulee siihen, niin kaikki on hyvin.
Ei sitä tullu. Se kuoli sinne. Meillä on hiileri hyvä. Onko tässä jossain vielä? Näköjään oli jossain, sillä mä en tiedä millä tapoin. Täällä on minun assalpaari, okei. Mutta ne on ilmeisesti tekee vielä AOE-damakeekin nuo ruusukkeet. Mä en ole ihan täysin vaara, mutta näin mä ainakin jo olettanut tekee. Kyllä se ainakin tuntuu, ihan sama minne ne ampuu, ne asuu kuitenkin. Ja kun ne vittu on niitten hitbox ihan saatana, mutta kattokaa tuota, ne pystyy ampumaan niinku tosi nopeesti, niitä käymään saatanista damakea vielä. Ja tota noin. Mä nyt periaatteessa vaan valitan koko videon siitä, miten OP:ta nuo ruusutyypit on ihan vasta, koska ne on ihan saatanan OP:ta. Elikkä mä en itse pelaa noilla, koska ne on niin saatanan OP:ta. Mä en halua tästä niinku silleen, että mä vaan vittu jyrään yhdellä tommosella saatanan tyypillä. Koska se on oikeesti tosi tosi OP. Ihan niinku en valehtele ees teille. Et kokeilkaa itse sitä peliä ajatte hommata, niin varmasti huomaatte pikkuhiljaa semmosen pikkusen. Onko se niinku patterni, eli pikkusen semmosen niinku mikä tapahtuu koko ajan, niin on ihan varma mikä se suomen versio sanasta on, mutta kuvion kuitenkin joo. Ai huomatte semmosen pienen kuvion, että noita tyyppejä tulette huomaamaan tosi paljon siinä, että ne on koko ajan eellä. Eli siis ne on yleensä kun pelin tässä niinku matchin jälkeen näkyy se, että ketkä on hyviä pelaajia, ketkä on pelannut parhaiten, niin siellä aina näkyy, että niinku aina näkyy noita ruusuja, ihan aina, niitä ei voi olla näkymättä siellä. Aha. Sehän kuuli hyvin. Ja nyt tässä varmaan moni miettii, että miksi sitä itse sillä pelaa, niin niinku sanoin, mä en halua palata liian opella tyypillä, elikkä mä en. Ja sitten nuo ilmeisesti on tosi tarkkoja, ne ampuu ihan saatanan tarkasti, ne panoksia tekee ihan saatanan muista damakea. Sitten kuoli yks. Ai vittu kun meillä on tää hiilerätä, niin perkelee vähän sen täällä. Sattuu. No nyt tuli hiileri sentään, hyvä. Tänään on pitää mennä auttamaan tonne, onks tää meidän oma? Eikö tuo meidän oma, se on meidän pikkumöyli, mutta tänään mä menen auttamaan tonne. Onks mä näitä omia, että on jonkun verran täällä auttamassa, että vetää tuota artilleria ja muuta paskaa tänne, niin varmasti kuolee, kaikki vihut. Noin. Menee niinku yks täys lipaallinen yhteen tommoseen, että mä tapaan sen. Lipaallinen. Tuon tuli ihan niinku täysin, miksi mä edes tein noin. Tää varsin tuli semmonen piini. No niin. Mä täällä on tämmönen kiva pieni homma meneillään. Ai jumalauta, kuolin sitten siihenkin. Jumalauta. Niin näin, että oikein 79 HP. Niinku tää on tosi tosi hirveetä. No mä niinku vielä ois tiedä, onko näillä ketään, joka pystyy vastaamaan tuohon noitten damakeen. Ja noitten kitti ylipäänsäkki. Me ollaan vaan saatana hirveä tuo kitti. No niin, kuolen. Siinä maailma, kun ei mennyt kuolla millään. Sillä on varmaan sen kukka siellä. Noin. Sieltä tulee taas kukkia. Kukaan ei pelaa ikinä millään mulla kuin noilla kukilla kanssa. Joku harva pelaa jolla mulla kuin kukalla. Esim. Noilla nuilla, just mikä tuolla menee. Tosi harva noilla pelaa verrattuna noihin ruusuihin. Toinen on sitten nuo, nuillekin pelataan aika paljon. Kattakaa nyt tuon damakea. Ja nuo näyttää, että ne olis tullut läpi tuolta seinästäkin nuo panoista. Minä vaan asuttan, ei tää oo tarpeeksi tarkka tää mun ase. Tai sitten minä en tarpeeksi tarkka, se kuuli sinne. Tää on vaan tosi varovainen, nyt mä voin tehdä näin, kokeilla jos asuis tonne. Okei, mä ilmeisesti en osunut mihinkään järkevää ainakaan. Ottakaa siitä semmonen sinne, niin että varmasti erittäin iloisin. Tuolta tulee tommonen kuolematon, tohon ei siis voi tehdä mitään. Damakee tohon tyyppiin. Ai. Ottakaa minun kyläessä yks tämmönen. Ja näköjään se osui minun niinku ilmasta sitten, okei. Okay. Eli mä oikeesti en tiedä niinku, että osuuks noin niinku. Mä ilmeisesti hävittiin kokonaan tää peli vai? Jep, mä hävittiin. Näköjään, vai hävittiinkö? Hävittiin. Jep, hävittiin. Eiku Zombies Defender, kun me voittiin toi näköjään. Okei, nättiä. Mun niin, elikkä toi on tosi ärsyttävä toi perhän kukka. Te ois tulette suuttumaan sille niin paljon, ainakin jos et kun meikäläinen mä en tykkää, että on. Kattokaa, siinä on taas kaksi sille ylläri pylläri. Toinen on isoin tappomäärä ja toisella on isoin kombo, niinku siis putkin tappoja. Niin noita aina tulee olemaan tuolla ensimmäisenä. Se on niin hirveän perseestä, mä oisit inhonnuita. Mutta no, anteeks mä valitin, kun videon tästä, videon idea ei ollut tarkoitus se, että mä tano ulisen vaan siitä, että joo, tota noin, mua OP-ta, vaan idea oli se, että mä haluan kokeilla, jos mä saan uuden zombi. Mutta no, idea oli se, että olisin esitellyt uutta pelimuotoa, mutta se nyt vähän niinku meni siihen sitten ja saatiin
tolle jäpälle uusi. Hienoa. Ei ollut siinä tosi esitettyä pelimuotoa, mutta kyllä nyt varmaan saatte niinku perusidea, eli pitää hyökätä, toisen puolen pitää hyökätä ja toisen puolen pitää puolustaa. Ja me onnistuttiin puolustamaan tosi hyvin, mikä on tosiaan hienoa. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon, muistakaa kommentoida, tykätään se paljon mun kanavasta, mitä semmoista vielä on tehnyt, ja nähdään seuraavassa videossa, eli se on moro.